Sain mielenkiintoisen kysymyksen Kola Ollilta, eli mitä mieltä vähähiilarisesta iltapalasta muuten tulee hiilareita tasaisesti päivän aikana? Ja jotta me voidaan mennä tähän kysymykseen vähän niin syvemmin, niin meidän pitää miettiä, että mitä ne hiilihydraatit oikein tekee meidän kehossa. Eli niin ensisijaisesti meidän hiilihydraatit varastoutuu juurikin tuonne meidän lihakseen. Ja mitä isompi määrä meillä on lihasmassaa tai mitä isompi määrä lihasmassaa me kannetaan, niin sitä enemmän meillä on myös tilaa varastoida sitä hiilihydraattia sinne tulevan pahan päivän varalle energianlähteenä. Tai ei se välttämättä pahan päivän varalle tarvii olla, mutta kuitenkin, koska hiilihydraatit on lähtökohtaisesti, jos me syödään kaikkia näistä kolmesta makroravinteista, eli rasvaa, proteiinia ja hiilaria, niin se hiilihydraatti on niistä se, mitä meidän keho käyttää mieluiten energialähteenä. Eli se oikeastaan priorisoi sitä. Hyvä. Ja jos me ei saada tätä hiilihydraattia, niin meidän keho käynnistää enemmän rasva-aineenvaihdunta, jonka moni ihminen vähän niin kuin virheellisesti yhdistää sitten rasvan polttoon, että joo, no periaatteessa meidän keho käy sitten jo rasvalla, mutta se ei tarkoita sitä, että me poltettaisiin sen tehokkaammin rasvaa oikeastaan. No oikeastaan vähän jopa päinvastoinkin, koska se tulee heikentämään pitkässä juoksussa meidän insuliiniherkkyyttä johtuen siitä, että jos me ei syödä hiilihydraatteja, niin meidän kehon ei tarvitse olla yhtä tehokas sitten myöskään tuossa sokeriaineenvaihdunnassa. Ja loppupeleissä se, että nousee, tippuuko vai nouseeko meidän paino, on loppupeleissä kaloreista kiinni, että syödäänkö meidän yli meidän kulutuksen vai ali meidän kulutuksen. Mutta se ei liity nyt liian tarkasti tähän meidän kysymykseen. Elikkä hiilihydraatit on lähtökohtaisesti meidän pääsääntöinen energialähde meidän keholle, ja jos me ei saada sitä riittävästi, etenkin jos puhutaan vaikka esimerkiksi vastaan jostakin ketoosiruokavaliosta, niin meidän keho rupeaa polttamaan enemmän rasva-energiaksi. Tämä on pikkusen vähän niin kuin enemmän stressaava tila meidän kehossa, tämä rasva-aineenvaihdunnan käynnistäminen, joka niin sanotusti nostaa sitten pikkusen myös enemmän noita meidän stressihormoneita. Ja tästä syystä mä en suosi missään tilanteessa, enää nykypäivänä en puhu paaston puolesta tai vähähiilihydraattisen ruokavalion puolesta, koska mun mielestäni se, että me jo niin lähtökohtaisesti me käydään tuolla kuntosalille, me treenataan useampi kerta viikossa monessa tapauksessa, niin se on ihan riittävä määrä stressiä meille jo. Toki henkilökohtaisia eroja on, ja jos on jo häiriintynyt sokeriaineenvaihdunta, tyypin 2 diabetes, tyypin 2 diabetes, esidiabetes, näin poispäin, niin sun keho ei osaa käyttää välttämättä niitä hiilihydraatteja yhtä hyvin hyväksi, joka tarkoittaa sitten sitä, että jos sä syöt enemmän hiilareita sun ruokavaliossa, niin sun verensokerit saattaa nousta ylös. Ja tällä ajatusmaailmalla, kun me mennään eteenpäin, niin voidaan ajatella se sillä tavalla, että ihmiset syövät yleensä aamuisin hiilaripainotteisen aterian sen takia, koska me tullaan pysymään sen jälkeen aktiivisempaa pidempään, ja sitten iltaan kohden me tullaan rauhoittumaan vähän enemmän, ja näin ollen me teoriassa tarvittaisiin pikkusen vähemmän hiilihydraatteja. Mutta pitää muistaa se, että meidän keho käy koko ajan, vaikka me oltaisiin levossa. Vaikka me istuttaisiin sohvalla, vaikka me nukuttaisiin, niin meidän keho on jatkuvasti käynnissä ja me tarvitaan sitä energiaa sieltä. Ja jos meillä ei ole riittävästi hiilihydraatteja saatavilla, jopa sen yön aikana, unen aikana, niin meidän keho menee sitten lähemmäs sitä stressaavaa tilaa sitten sieltä, kuin jos me oltaisiin syöty riittävästi hiilihydraatteja ennen nukkumaanmenoa. Tämä ei nyt missään nimessä tarkoita sitä, että meidän pitäisi syödä kaksinkäsi hiilihydraatteja ennen nukkumaanmenoa, mutta kyllä jonkin verran hiilareita kannattaa iltaa kohden myöskin syödä. Toki sä voit vähentää sitä määrää. Elikkä niin homman nimi on sitten se, että me tarvitaan niitä hiilihydraatteja muun muassa illalla muun muassa melatoniin tuottamiseen. Eli monet ihmiset on huomannut sen, että kun he syövät hiilihydraattipitoisesti illalla ennen nukkumaanmenoa, he nukkuvat paremmin. Ja jos on mikään asia, millä saat optimoitua sun etenkin unen laatua, niin se on luultavin kannattavaa. Eli jos sä nukut huonommin, kun sä et syö hiilihydraatteja, niin sitten luultavimmin kannattaa syödä hiilihydraatteja, oli sitten sun tarkoituksena mikä tahansa ruokavaliossa, koska me pitää ajatella sitä sitten sillä tavalla myöskin, että jos me halutaan niin pitää meidän verensokeria alhaalla, niin se, että me nukutaan huonosti, niin sillä on jo erittäin negatiivinen vaikutus. Ei pelkästään meidän hormonitoimintaan, vaan myöskin meidän insuliiniherkkyyteen. Eli olit sä mitä mieltä sitten taas siitä tahansa, että saadaanko meidän insuliiniherkkyyttä optimoitua vähähiilarisella ruokavaliolla vai runsashiilarisella ruokavaliolla, niin se unenlaatu pitäisi aina priorisoida ennen sitä makrojakaumaa, voisiko näin sanoa, makrojakaumaa. No ehkä niin voi sanoa. Mutta meikäläinen ehdottomasti suosittelee, että ennen nukkumaanmenoa viimeisellä aterialla hiilareita. Ei tarvii hirveästi vetää, mutta banaani tai pari kiiviä tai joku tämmönen voi olla ja hyvä ateria ennen sitä nukkumaanmenoa. Ja jossain tapauksessa, jos sun edellisestä isosta ateriasta on pitkä aika, niin voi olla ihan perusteltua juuri ennen nukkumaanmenoa vetää joku pieni ateria siihen naamaan. Esimerkiksi hedelmät imeytyy tosi helposti. Suuri osa hedelmistä imeytyy noin 30 minuutissa. Vesimeloni parikymmentä minuuttia. Niin se ei
hirveästi haittaa sitä niin tota unenlaatua, kun sitten jos sä vedät hirveän rasvapainotteisen iltapala, vaikka jotain pähkinöitä tai lihaa just ennen nukkumaan menoa, niin se on aika raskasta jo tuonne meidän tota ruoansulatukselle, ja se saattaa aiheuttaa jo, se saattaa olla jo vähän niin kuin negatiivinen vaikutus sitten siihen meidän unen saamiseen tai sitten siihen unenlaatuun. Eli syökää vähän kevyemmin ennen nukkumaan menoa, mutta ehdottomasti niitä hiilareita suosittelen ottamaan siitä mukaan. Ja tähän mä haluaisin vielä lisätä, että sillä saattaa olla positiivinen vaikutus myöskin meidän hormonitoimintaan. Eli pitää muistaa se, että niin tota, jos meidän keho käy pääsääntöisesti hiilihydraateilla, eli jos meidän hiilihydraatit, jos meidän niin glykogenivarastot menee liian tyhjäksi ja me ruvetaan käymään enemmän stressihormoneilla, niin se rupeaa vaikuttamaan negatiivisesti sitten myöskin niin tota, meidän hormonitoimintaan. Stressihormoni nousee, aina kun meidän kortisolitasot nousee, niin testosteroni laskee. Ja etenkin sillä tulee olla negatiivinen vaikutus sitten tota, meidän vapaaseen testosteroniin. Eli kuten tässä on sanonut, ehdottomasti päivän viimeisellä aterialla myöskin hiilihydraatteja. Okei, oikeastaan jokaisella päivän jokaisella aterialla hiilihydraatteja. Voitte jopa aloittaa päivän niin, että syötte pelkästään hiilihydraatteja hedelmien muodossa. Mä itse tykkään syödä myöskin proteiinia aamupalalla, koska se on ehkä meidän yksi anabolisimmista aterioista, jos ei post-workout-ateriaa, jos ei puhuta post-workout-ateriasta. Anyways, syökää hiilihydraatteja. Mielellään joka aterialla. That's it. Mulla ei muuta tällä kertaa. Jos teille tuli jotain muita kysymyksiä, treenaamisen, ruokavalio tai jokin muu liittyen, niin kirjoittakaa alas parasta kysymyksen, että saatan tehdä juuri tämmösen videon. Kiitoksia.